kuntouttava työtoiminta. Tämä on vain työttömille työnhakijoille. Ja tähän tullaan aktivointisuunnitelman tai monialaisen työllistymissuunnitelman kautta. Nämä esimerkkitavoitteet, mitä tässä on tällä tavalla laitettuna, niin ovat taas jälleen kerran esimerkkitavoitteita. Mutta hirvittävän hyviä sellaisia, ihan siis siitä syystä, koska ne on niin moninaisia. Se, että siellä on työllistymisvalmiuksien kohentaminen, elämänhallinnan ja hyvinvoinnin edistäminen sekä niin kuin arkirytmin ja sosiaalisten taitojen harjoittelu, niin ne on kaikki sellaista, mitä tarvitsee, ja kuntouttavan työtoiminnan kautta on hirvittävän luonteva lähteä vahvistamaan. Kuten sosiaalisessa kuntoutuksessa, tavoitteet ovat kuitenkin sit aina yksilöllisiä ja asiakkaan omia, ja samanaikaisesti voi vahvistaa sekä arjen hallintaa että työllistymisvalmiuksia, kun ollaan kuntouttavassa työtoiminnassa. Kuntouttavassa työtoiminnassa yhdistetään yksilövalmennusta, ryhmävalmennusta sekä työvalmennusta. Ja työvalmennushan oli sitä, että tehdään oikeita työtehtäviä oikeassa työympäristössä, oikeilla työvälineillä, tehdään töitä. Mutta se, että jokainen osallistuu sillä niin kuin voimavaralla ja osaamisella, mitä heillä on. Ja kaikki opetetaan. Mitään ei tarvitse osata ennalta ja välineetkin saa lainaan. Työpalvelussa saat piponkin lainaa Eduro-säätiöltä, jos sulla ei semmoista itselläsi ole, koska jos sä lähdet muuttokeikalle tai lumitöihin, niin kyllähän sulla pitää olla ammattilaisen vehkeet. Ja pipo saattaa kuulua siihen. Eihän se reilua olisi, että jos vaikka puupalvelussa ollaan, niin kaikilla muilla on turvakengät, paitsi sulla. Niin ei se niin voi mennä. Jos sun pitää harjoitella puusepän työtehtäviä, niin sit sun pitää tehdä se puusepän välineillä, mukaan lukien suojavälineet. Kuntouttavan työtoiminnan jaksot ovat 3 tai 6 kuukauden jaksoja, ja kun kuntouttavaa työtoimintaa on 2-4 päivää viikossa, niin se antaa aika paljon siimaa sit siihen kokeiluun. Et jos mietitään, että 3 päivää viikossa, jos sä oot vaikka jännitteet, ja sä tarvitset sen siellä, että sä oot maanantai, keskiviikko, perjantai, ja sä tarvitset sen tiistain ja torstain siihen hengähtämiseen, koska sosiaaliset kontaktit ja muiden kanssa oleminen kuormittaa. Mutta jos sitten sä päätätkin, että ei vitsi, vois hakea yhteishaussa, mutta en tiedä kestänkö, jaksanko koulua, niin sitten kun ne päivät olisikin vaikka maanantai, tiistai, keskiviikko, niin se on jo 3 päivän työviikko ilman niitä hengähdyspäiviä. Ja se antaa aika paljon sekä valmiutta että tietoa siitä valmiudesta, mikä nyt on, että voisiko ne opinnot olla ehkä ajankohtaiset. Kuntouttavan työtoimintaan tullaan aktivointisuunnitelman tai monialaisen työllistymissuunnitelman kautta Lapin hyvinvointialueen ohjaamana, mutta siinähän on yhteistyössä myös se työllisyyspalvelut, koska osallistuja on aina työtön työnhakija.